väreissä autonsa. Neljäntenä maaliin tuo Aviniston autourheilijoiden Teppo Vekka ja Kai Rantanen Ford Fiesta ST. Ja arvoisa yleisö, seuraavaksi luokan 5 voittajat. Suomen kappia ja F-ryhmäläisiä ja voittaja Kari Piira ja Risto Väärälä, BMW 325. Lämpimät onnittelut luokkavoitosta. Pokaalit, halaukset ja vielä kuvia napataan sieltä muistojen albumeihin. Lämpimät onnittelut ja me otamme seuraavan auton kohta lavalle ja se tulee täältä. Vaiherikkaan kilpailun jälkeen toisena maalilavalle Suomen Cupin luokassa 5. Toinen sija tänään Ilmo Lario ja Tatu Hämäläinen BMW M3. Lämpimät onnittelut Ilmolle ja Tatulle. Kakkosijasta Suomen Cupin luokassa 5.